kaunis kolmoisflippi. Voi miten upea hyppy. Ja tämä liuku. Jos Alicia Chisnin kohdalla ihailin hänen liukuaan, niin nyt kyllä Costner vie meidät vielä toiselle tasolle. Katsokaa mikä vauhti. Hyvä tsemppi kolmois. Tulppi tuonne kaksoisakselin perään. Hienoa. Carolina Costner etenee todella liukuvasti, sujuvasti, helposti. Ja sitten se tulee. Ykkösritti. Harmin paikka. Costner ei halua luovuttaa. Hän taistelee kolmoisritin tuohon paikkaan. Ja tämä tempo säilyy hyvänä. Ilme ja ilmaisun taso pysyy hyvin luurin puolella. Ja Salko tulppi. Näemme todella upean Carolina Costnerin tänään tässä vapaa-ohjelmassa. Ei vain se, että nuo hypyt onnistuvat nyt hyvin, vaan myös, että tämä dynaamisuus ja tempo säilyy ohjelman koko ajan. Olipa ihanaa nähdä Carolina Costner näin hyvässä vireessä ja herkästi ilmaisten tätä komeaa musiikkia, joka on sellaisesta teoksesta kuin Winter into Spring, säveltäjä George Winston. Hieno kokonaisuus, hyppyjä, piruetteja ja ennen kaikkea tuota maailman kovavauhtisinta liukua, jossa Costner kykenee täyttämään kaikki hyppyjen välit ja piruettien välit vaikein, puhtain kaarin ja askelin. Ja sitten tuo vielä kruunuksi hänen kykynsä käyttää vartaloa kaikessa liikehdinnässään. Se on uniikkia, se on hänelle ominaista, hänen persoonansa kuuluvaa, siinä hän on hyvä. Ja kyllä kun hänen uransa ajatellaan, niin hän on ollut myös erittäin kärsivällinen. Epäonnistumisia on tullut useaan otteeseen hetkellä, jolloin niitä ei ole toivottu. On ollut valmentajan vaihtoa ja takaisin paluuta ynnä muuta, mutta tämä
kaksinkertainen MM-mitalisti. 2005 pronssia, 2008 hopea MMissä, oli nyt, onko tässä 8 MM menossa, kyllä vain 8 MM-kisat, kolminkertainen Euroopan mestari ja sielläkin 6 mitalia tänä vuonna, kakkosena EMissä. Costneria voi ihailla urheilijana ja tsempparina. Siitä hän on tänään antanut aivan loistavan näytön hymyillen. Mikael Huth, hänen valmentajansa, heidän yhteistyönsä on sujunut jälleen hyvin. Ja kyllä tuo komea mitaliputki ja komea ura kansainvälisellä tasolla on aivan huikea. 124 pistettä tulee tästä tämän kauden ennätyspisteet tästä vapaa-ohjelmasta ja nuo osa-aluepisteet ovat tosi korkeat, 64 pistettä niistä. Hän menee kolmanneksi tuohon Juna Kimin perään ja on vahvasti kiinni pronssissa, kun Miki Ando johtaa, Juna Kim kakkosena ja nyt sitten Carolina Costner kolmantena, Kiira Korpi kahdeksantena ja vuorossa yksi luistelija.